Moikka! Tänään mä tein tämmösen videon, mikä kertoo kirjoista. Mitä mä ajattelin semmosen, kun mä tein niinku ihan tylsyyden vuoksi ja muutenkin mä rupean tekemään niinku näitä videoita niinku enemmän. Ja sori kun tää on nyt tää aika huono tää kamera, koska ei nyt oikein tullut Helsingin kameraa, kun en olisi tämä eikin tykkään tässä niin tässä on niin nyt lastenkirjat, mitä mä niin tykkään lukea. Jos sä teidän mielestä joskus niistä ei ole niin hyviä teillä, niin te voitte ihan pitää omaa tietona esille minä pahalle mitä koita. Mutta mä tykkään niinku aika moni, että se on aika rumasti niitä. Mä nyt niin toivon, että minulla saadaan niin hirveästi, että voisitte lopettaa sen välittömästi. Niin välittömästi, mutta voisitte kuitenkin lopettaa sen. Mutta mennään tähän pääasiaan, eli tässä on tätä kirjaa. Yksi on tämmönen Disneyn kirja. Se on tämmönen akuankka, ja se on jotenkin kiire ja kaikkea tämmöistä kivaa. Ja englantia, eli tuossa lukee do you speak English? Niin osaatko sä puhua englantia tai jotain englantia, en mä tiedä. Mä en mikään hyvä englantia, mutta se lukee helppoa ja hauskaa englantia. Ankkalinnassa matkassa hiljattain. Mä en tiedä. Ja mä en oo mikään hyvä lukemaan. Että heti, että en ole hyvä lukemaan. Sitten täällä lukee kaikkea kivaa, kaikkea tämmöistä, mikä on tarpeellista sanoa, jos pitää puhua paljon englantia, niin täällä sitten on. Ja sitten täällä on yksi tämmönen, missä se nyt oli täällä, eli sivulla 54, että se lukee, että dairy and free, mitä nyt? Mä oon oikeesti englantia, mä olisiko näin vitosana, mutta oikein no, tässä nyt lukee englanniksi. Aika outo, kun mä osaan sitä oikein lukea. Mutta mä tiedän mitä se tarkoittaa. Mä voin kyllä suomentaa sen. En tiedä, osaan se lukee. Rakkaat tupu, hupu ja lupu. Mitä teille kuuluu? Minulle kuuluu hyvää. Lomani on ohi ja olen palannut kouluun. Olisittepa jotain tommoista jotain. Olisittepa. Jotenkin täällä on sitten joku oli. Jotain oli. Jotenkin oli. Oli hauskaa tutustua. Minulla oli hauskaa teidän kanssanne. Ikävöin teitä perheettänne. Kertokaa heille terveisiä minulta. Toivottavasti näemme pian. Kirjoittakaa minulle terveisin Maija. PS. Lääkä teille pari haukua. Heippa. Sitten tulee XXX. Sitten tulee niinku OOO niinku silleen hyviöt. Sitten sitä on niinku haleja ja suukkoja niinku semmoinen niinku. En mä tiedä mitä nää on. Mä yritin suomentaa tän. Yritin, mä en tiedä. Mä puhun aika suuri englannin, mutta oli vähän vaikeeta niinku tietää mitä tarkoittaa. Just semmonen kirja. Sitten on Simi Mölhäri, mikä tämmönen. Tää on aika paksu kirja. Tää on kakkososa siitä. Ja siinä on yhteensä
275 sivua. Ja tää on aika semmonen huono kirja, että ei mitään hyvää ole. Hetkonen, miten otin tän mukaan sit tunnistaan? No on tää nyt silleen... Mitä ihmettä? Niin sitä kirjaa pitää ottaa. No yleensä on, no niin, tää on vaikka huono, niistä en mä laitteellakaan, että vaikka se ihan se. Ja niin, Timi Melhäri, tää surkee, mä vahingossa otin tämän, vaikka olisi pitänyt ottaa se toinen. Se piti ottaa, mä aivan hyvä. No, älkää valita tästä Timi Melhäristä. Tässä on tämmönen nappi ratkaisu. Tää on tosi hyvä, niinku sairaala. Niinku, tää on tämmönen kiva, että se niinku kissan hyppy. Tässä on niinku yhteensä jotain 100 sivua melkein. Ei ihan jotain 91 sivua. Tää on tosi hyvä kirja, tosi sairaan kirja. Ja sitten niin. Tää on nimen sanoma. Sitten tässä on aivan sairaan hyvä kirja myös, eikä että tässä lukee Sudenpentujen puuhia ja tehtäviä. Elikkä täällä on niinku tehtäviä, mitä saa niinku tehdä tänne, tai siis niinku, mitä vois niinku tehdä. Ja sitten niinku tässä on kaikkea tämmöistä kivaa. Mitä ei nyt saippua, mitä ei saa pilistä, että saippua niinku se on totta. Ja niin. Sitten on kaikenlaisia tämmösiä merirosvoa kolikoita tämmösiä. Ja sairaan hyvä. Herregud, tää on tosi hyvä. Harraistus. Tää on ihan sairaan hyvä, että tosi hyvä. Vaikka mut paitsi toi Timi Melhäri. Ja sitten nämä on ne, mitkä, tämä on se jatkosarja siitä. Tämä on jatkosarja tosta punaisesta. Elikkä tässä on yksi tämmöstä, kun tämä on tämmösen eka kertaa, eikä Pillastunut sijainen. Tämmönen kirja, tää on tosi hyvä. Jos tykkää näistä, niin voitte pitää sen omaa sanaa. Sitten liehukasta riimittelyä. Rajusti Lehto. Vanukas. Tommosia riimejä tossa lukee. Kun nää on tosi hyviä, hyviä kirjoja, niin se näkee siitä, eli tämä on se jatkokirja, koska niin siellä takana täällä niinku on ne numerot, niin sieltä sitten voi. Mulla on niitä 2 kirjaa, no ihan sairaan hyviä, että nää ei yhtään huonoa. Tässä on koko niinku vaan seikkailla, varsinkin tässä. Ja molemmissa hei. Mut en tiedä miten mä otin vaan tänne. Siinä on vähän huono. Mutta siinä nyt oli mun lempikirja. Sori, mä otin mun väärän kirjan, mutta ottakaa kommenttia taas. Sitten otetaan seuraavalla kerralla. Mutta moikka!